fast, never finish. Just a vision, gotta keep myself together. Lot of cams on a vision, baby, killing all my summers. Someone not even a vision, put a whole smile on the hand, cracks for a vision. No niin, terve, terve, meikäläisen nimi on Jontaloks ja tervetuloa uuteen videoon. Pari tämä video aiheena on, että Jondon maaliskuun videot 4/31. Taas on pitkä kuukausi edessä. Onneksi päivät mene novemmin. Mä en oikeesti tiedä, missä maski menee. Maski, missä sä oot? Maski! Tuo. Löysin jo. Joo, huomasin, että Jonneilla ottaa päähän, kun en enää vastaa TikTok-liveissä niiden vihakommentteihin. Huomasin vain, että ottaa kirjaimellisesti päähän vähän. Että joo, joku laittoi, että älä enää aloita uutta live. Kyllä mä varmaan aloitan. Se ei mua määrä. Et. Joo. Kirjaimellisesti niitä ottaa päähän, kun en vastaa enää niille ollenkaan. Et joo. Kyllä mä saan aloittaa uuden live, jos mä haluan. Ja mä haluan aloittaa uuden live TikTokiin. Et se on mun TikTok-kanava, eikä Jonneiden. Joo. Nyt mun täytyy jatkossa muistaa, että älä vastaa. Jonttu, älä vastaa. Tänään on jo 4. päivä maaliskuuta. Synttärit lähestyy. Mun on pitänyt tehdä synttäriviikkojaksoja. Että joo. Tänään mä päivällä tein 5 tunnin live-video TikTokiin. Siinä kuunneltiin kaikki Lordi 7 levyä putkeen. Tuosta Lordi Veritsystä. Kuuntelin kaikki Lordin levyt. Joo, tällä kertaa ei ollut pitkää. Live, se ei johtunut siitä, että mua kiusata, mä vaan halusin lopettaa, koska tunti on aina se maksimi. Että joo.
Jatkossakin aion ignorata Jonneja TikTokissa nimessä. Puhun omiani sinne nimeen. Jo jatkossa niillä saattaa ottaa päähän, mutta ei voi mitään. Jos ne ei osaa käyttäytyä nätiste, niin minä en sitten vastaa niille ollenkaan. Et, joo. Ja yksi spämmää siellä, että voisi laittaa tämä ja tämä ja tämä. Koko ajan sitten samaa vaan. Kyllä. Ja joku ihmetteli, että miten mä voin olla taas livessä. No sitten, että mä aloitin liven. On se kiva. On se parempi niin, että mä en enää jatkossa vasta kommentteihin. Joku voi oikeasti luulla, että en lue kommentteja. Kyllä mä luen sen, kun on pakko vähän lukea, kun ne tulee suoraan niin ne näette. Mä oikeesti luulin, että huomenna olisi tuo sunnuntai, mut eipä se oo huomenna lauantai. Upsista. No huomenna täytyisi mennä tätille johonkin aikaan, en tiedä milloin. Että joo. Ja mä oon yrittämässä laittamassa sen 5 tunnin live tänne YouTube-puolelle. Että joo. Jätkä. 5 tunni. Joku viime vuonna sanoi, että TikTokissa ei pysty livettämään 12 tuntia putkeen. Niin kun mä kokeilin, kyllä varmana pystyy. Koska jos mä pystyn 5 tunnin livettämään, niin miksei mä pysty myös pitää 12 tunnin juttua. Joo. Parempi näin, että mä en vasta mihinkään kommenttiin.
vedu käteutta Jonneille, kun mä vastaan vaan hyviin kommentteihin. Ettei tuu mitään käteutta Jonneille. Joo. Äiti ei tiedä, että mulla on hiihtoloma ollut tässä viikon. Mietitkö maanantaina töihin taas? Joo, se on sitten moro. Tilatkaa, please!